Moikka taas, tämä on osa 2 tätä pietohaastetta. Ja äsken meillä oli punainen väri ja nyt me otetaan joku uusi. Ja mä en voi ottaa samaa väriä mitä on ollut jo. Is my baby. Okei, okei. Joku tällainen, onko se? Okei, tässä näyttää pinkiltä, mutta oikeasti se on sen tällainen vähän liilaa, vähän pinkkeli sellainen sekoitus. Se ei ole kyllä pinkki. Nyt me tehdään sellainen makaava kissa, ja tää ei ole ihan sellaisen aidon näköinen kissa. Elikkä... aloitetaan tassusta. Sitten toinen tassu. Anteeksi, tuosta on... toinen tassu. Jotenkin noin. Hyvä. Hienosti. Mahtavaa. Ja sit tässä on se juttu. En tiedä mikä se on. Nyt se on vähän iso. Pystytäs nyt se matsa tää. By the way, toi mulla on vaan toppi, et mä en oo alasti. Vähän nyt hassun näköinen. Näin. Mä nyt tiedä, miten mä nyt tämän teen. Mä haluan tehdä nyt makaavan kissan, joten mä en halua muuttaa mun suunnitelmia. Taas häntä menemään tuolta. Kuruma häntä. Miksi mä rupesin laulamaan se? Joo, mä välillä yskäsin. Niin kuin varmaan viime videosta tuli huomattua, minulla on yskä. Tai sillä lailla, että on räkäkurku. Räkäkurkussa. Eiks nyt on vähän liian iso pää? Ja vähän liian paksu kuula. Vähän pieni pipa on hyvä. No niin, hyvä pää. Sitten on worried on. Mutta tässä ei tullut vihreitä. No. Ja muuten tämän sarjan tai videon. Okei, tää ei ole mikään yksittäinen video. Vaan tämän sarjan lopussa mä tuun näyttämään sen kaikille, mitä mä oon piirtänyt. Ja joo, mä yritin painaa tätä, mutta se ei mitenkään... Hello! Tälleen käy joskus. Mä tajusin just helpomman tavan, kun sulkea ja avata tää uudestaan. Ja minä kun olen aina sulkenut ja avannut sen uudestaan. I'm so smart if you see. No niin. Mä tein tehdä tästä vähän tällaisen täplikkäämmän. Tuolla siihen toi silmä. Tänne. Sitten tää on tällainen. Tällainen. Wow! Se on taas, että siellä on joku tiipikonto. Okei, ei näytä. No, hyvä häntä. Hyvä. Mä en tykkääkö enemmän siitä kuvakulmasta, että se on tälleen lähellä ja sitten kun mä välitän vaikka täällä tätä täppää täällä ja sitten tää kuvankin tätä tassua. Mä silleen, että just on jotenkin tälleen, että koko juttu näkyy sillä, että tätä näette samalla kuin minä näen tämän. Tälleen mä nyt sitten näen tämän, kun minä teen tätä. Katsi, että vähän lähempänä. Ei ihan näin lähellä. Okei, mä en saa nyt siinä sillä lailla, miten mä näkin sen. Tästä yhteen tassuun. Tämä.
läiskä. Sitten tehdään silmät. Tällä kertaa silmät. Ja viimeksi toi, mä tein sen takia sen silmälaitoselle pausitus kerrallaan, koska muuten siitä videosta olisi tullut ihan sairaan pitkä. Ja enkä mä pystyisi laittamaan siitä tupeen. Joten joo. Miksi tää näyttää jotenkin oudolta? Täältä sanoo, että siellä on joku ihme kuhmu tässä tai tällainen, mikä se on mustelma. Upsis. Mutta jos jotain kuta kiinnostaa, niin mun lemppari tubettaa Tokashai. Tokashine, mikä se on. Ei tuota. Juh! Tää on vähän isompi. Hyvästi tää tuli. Hetkon silmät jäi kesken. Se meni vähän väärälle puolelle. Taas se meni väärälle puolelle. Okei, mä en oo ikinä tehnyt näin sen enää tossa kiinni. Wow. Viikset puuttuu vielä. Okei, it's done. Ja me otetaan vielä yksi tämän jälkeen. Koska tätä on kestänyt tätä sarjaa 14 minuuttia. Joten tämän videon jälkeen tulee vielä yksi osa tätä. Ja katsotaan sitten se väri. Moido!